Hyvää lokakuun toista päivää Squash-liiton toimistolta, V-Login aika. Katsotaan, meneekö tänään ekalla purkkiin. Jos menee, niin sitten te kuulette tämän. Aika hatarasti lähtee heti, mutta ehkä me saadaan joku ajatuksen pätkä tuosta kiinni. Mennään strategiaan ensin, koska sehän määrittää sitä, mitä täällä Squash-liitossa tehdään. Mehän ollaan viilattu Squash-liiton strategiaa tässä kesän aikana parilla strategiapäivällä ja sen välisellä ajalla silloin, kun alitajunta jyllää siellä ja että mietitään, että miten sitä aletaan viemään tätä kioskia eteenpäin. Sinänsä strategia ei mennyt uusiksi ja mä en nyt ala tekemään mitään strategiaräppiä tässä. Siinä menisi jonkun verran aikaa, mutta mä ehkä nostan sieltä yhden asian, mikä on ehkä semmoinen suurin muutos tai ainakin ajatuksen muutos, mikä tässä lähti tai mikä tuli ton strategiapäivien perusteella. Liittyy aikuisten harrastesquashiin. Se on ollut aina siellä, se on ollut seuratoiminnan nimellä, seuratoiminnan kehittäminen ja parantaminen ja sparra, seurojen sparraus on ollut strategiassa aikaisemmin. Nyt hallitus teki semmoisen linjauksen, että lähdetään laajentamaan sitä ajatusta sieltä seurasta suuremmaksi ja otetaan siihen hallit mukaan, koska ilman halleja meillä ei olisi mitään. Ja sitten otetaan vielä myös ne mukaan siihen, ainakin ajatukseen, ne ihmiset, jotka harrastaa squashia, joita kihun mukaan on noin 25 000. Ja meidän oman arvion mukaan Kihu sai luvun 23 000 muutama vuosi sitten ja siitä eteenpäin meidän omien mittareiden mukaan tämä on kasvanut, niin jo meidän varovainen arvio on siellä 25 000 paikkeilla. Jees, eli sen verran olisi harrastajia, meidän seuroissa jäseniä 1353 viime vuoden viimeinen päivä ja siinä on aika iso gäppi. Ja siihen kuuluu paljon semmoisia ihmisiä, jotka kuluttaa squashia, ja ne meidän pitäisi yrittää saada sitten jollain tavalla toimintaan mukaan. Tai jollain tavalla, ei välttämättä edes toimintaa, mutta meillä pitäisi olla jonkunlainen parempi näkemys siitä, että ketä meillä on mukana ja niin edelleen. Joten me laajennettiin sitä skooppia, niin että aletaan puhumaan harrastesquashin uudesta kasvusta. Ja tavoitteena saada nämä seuroihin kuulumattomat jo nykyiset harrastajat mukaan tai jollain tavalla mukaan ja sitten tietysti lisätä sitä harrastajamäärää. Ja ajatus tämän taustalla on siinä, että kun me saadaan tämmöisiä nuoria aikuisia etenkin mukaan, niin meidän mahdollisuudet siihen, että me löydettäisiin uusia yhteistyökumppaneita paranee, on toivottavasti ja todennäköisestikin osa heistä hyvissä asemissa eri liike-elämän toimissa. Ja sitten toinen asia, että heillä on myös lapsia. Eli se, miten me ollaan vähän niin kuin unohdettu se, että miten suurin osa lapsista ajautui tietyn lajin pariin, se on kyllä vanhempien kautta edelleen. Voi olla, että se on vähän vähentynyt se prosentti, mutta se on edelleen vanhempien kautta. Vanhemmat vie, vanhemmat suosittelee. Eli jos vanhempi pelaa itse, niin se on helppo tuoda lapsi sinne ja lapsi voi innostua sit siitä. Toi ajatus varmaan Saarnivaaran Pete avaa lisää tilannetta seuratoiminnan kehittämispäivillä. Ja yritetään tietysti avata tuota strategiaa myös muuten ja saada se tuonne määriteltyä se tuonne meidän sivuille myös silleen terävään muotoon. Muita asioita. Ajattelin ihan muutaman sanan sanoa kilpailukaudesta, että sehän on kuumimmillaan tämä kisakausi. Ja joka viikonloppuna on kisaa. Nyt on pieni kommentti siihen, että nyt viime viikonloppuna oli Danish Junior Open. Ja tällä viikolla on Nordic Junior Open tuolla Malmössä. Eli Tanska ja Ruotsi, isot juniorikisat siellä. Muutamia vuosia sitten meillä oli tilanne, jossa meillä ei kukaan lähtenyt näihin kisoihin. Tai ehkä yksi, kaksi satunnaista junioripelaajaa lähti.
Nyt meillä on, ollaan Squash-liitossa tietyt kisat määritelty ja laitettu semmoinen ajatus, että jos 8 junioria lähtee, niin sitten me lähetetään valmentaja sinne mukaan. No, molempiin sekä Danishin että Nordickiin lähti 7, tehtiin semmoinen päätös, että lähetetään se valmentaja, se on meiltä selkeä niin kuin harkittu investointi ja päätös siitä, että tuetaan tällaista toimintaa, vaikkei se 8 tullut ihan täyteen. Ja Danishissä meni tosi hyvin, tuloksia on voinut seurata sosiaalisesta mediasta tai sitten löytää myös ihan tulokset tuolta, kun menee ESF-sivuille katsomaan. Siellä on linkit ja sitten katsotaan, mitä Nordicissa tapahtuu. Nordic on vähän vielä isompi, että sanotaan, että Danishissa on helpompi saada sellainen tuloksellinen onnistuminen. Nordicissa saa ehkä vielä enemmän otteluita ja näkee sen tason ehkä vielä paremmin sinne Euroopan, miksei ihan, siellä on varmaan Euroopan ulkopuoleltakin pelaajia tuossa Nordicissa. Joka tapauksessa se taso tulee siellä vielä paremmin esiin. Mutta me ollaan oikealla tiellä. Muutama vuosi sitten ei ollut vielä juuri ketään. Nyt meillä on 7 ja 7 kahdessa peräkkäisessä turnauksessa, eikä ihan ne samoja tyyppejä. Vähän tyypit vaihtuu, osa pelaa molemmat. Sitten meillä on kotimaassa, niin semmoinen, tässä on tämmöinen pääkaupunkiseudun kisa, kiertue, voisi sanoa oikein. Merihassa pelataan tällä viikolla, Talihallissa pelataan ensi viikolla ja sitten vielä sitä seuraavalla viikolla pelataan Myyrmäessä. Ihan peruskansallista kisaa, toivottavasti loistavia kilpailuja, en epäile yhtään. Ja sitten siinä on vielä ensi viikolla pelataan Lahdessa Keitsikappia, toivottavasti sinne saadaan myös hyvät kisat aikaiseksi. Ja sitten viimeinen viikonloppu, ihan muutama sana vielä sieltä, eli seuratoiminnan kehittämispäivät. Seurat on tänään saanut kutsun sinne ja lähetetään ohjelma vielä tuossa, kun saadaan ihan viimeiset silaukset sieltä määriteltyä. Ja sitten sunnuntai 29. päivä pelataan vielä Suomi-Ruotsi maaottelu Talihallissa ja sitä toivotaan, että sinne löytää porukka myös. Meinasi melkein unohtaa, että ei nyt ihan helpoksi kävisi se viikonloppu, niin siinä on päivää ennen maaottelua 28. päivä vielä Keitsikappiin Talihallissa. Ja kyllä nyt on niin kuin tapahtumaa ja toivottavasti te pelaajat löydätte sinne kisoihin ja siellä me sitten nähdään. Ei mitään, seuraavan kerran näissä merkeissä marraskuun alussa ja pallot nikkiin, niin kuin Vaaralainen Neino sanoi. Moikka!